Vendi, 53, urheilullinen, aito blondi, silmälasit. Kyllä olen. Jonathan, 23, urheilullinen, pitkä, vaalean olivin sävy ruskettunut. Juu, sama mies! Me olemme työskennelleet yhdessä tänään 5000 päivää. Ei pitäisi erota huonon sään aikana. Älä käytä tuota sanaa. Ja me hoidetaan tämä alta pois. Hoidetaan alta pois. Tämä pitäisi olla mun elämän romanttisin hetki ja sä haluat hoitaa tämän alta pois. Kuule, kun me tulimme sieltä Havailta, niin minä en näyttänytkään ruskettuneelta jumalalta, vaan turvonneelta Angela Merkeliltä. Oi, mie tuon omat pehkin. Mukaan minä olen oman hajuisen pehkin. Nyt on paljon parempi, ei näy kasvoja juuri lainkaan. Tässä vaan mukavasti rupaatellaan. No, hyvät rupaattelut.